Yliopiston kasvatustieteellisen tiedekunnan johtajavalinnassa aiotaan turvautua konsulttiapuun. Tehtävää hakeneen professori Vesa Puurosen mukaan tiedekuntahallitus päätti viime viikolla esittää asiaa yliopiston rehtorille. Rehtori esikuntinen oli osallistunut kokoukseen. Kasvatustieteellisen tiedekunnan dekaanin paikka vapautuu vuoden alussa, kun nykyinen dekaan jää eläkkeelle. Tiedekunnan johtoon haettiin uutta dekaania syksyllä, jolloin Puuronen ilmoitti ainoana hakijana halukkuutensa tehtävään. Puuronen ei kuitenkaan kelvannut yliopiston johdolle, vaan hakuaikaa päätettiin marraskuussa jatkaa peräti kolmella kuukaudella, ja nyt uusia hakijoita aiotaan siis etsiä Headhunterin avulla. Näin halutaan varmistaa, että tehtävään tulee hakijoita, koska tiedekunnan sisältä hakijoita ei näytä ylenpalttisen paljon löytyvän, Puuronen arvelee. Yliopiston johtosäännön mukaan rehtori nimittää dekaanin tehtävään ilmoittautuneiden joukosta tiedekuntaa kuultuaan. Puurosen mielestä uusien hakijoiden metsästäminen on johtosäännön luovaa tulkitsemista. Ulkopuolisen avun käyttö nähtiin yhdeksi mahdollisuudeksi, koska tässä oli ollut vain yksi hakija ja hänen osaltaan oli. Oltu kokonaisarvioon perustuen johtopäätökseen, että halutaan nähdä myös muita hakijoita, perustelee Oulun yliopiston koulutusrehtori Helka-Liisa Hentilä. Ei tämä mitenkään epätavallista enää yliopistomaailmassakaan ole, koska me kilpailemme yhä enemmän osaavasta henkilökunnasta kansallisesti ja globaalisti, hän jatkaa. Puurosen oman käsityksen mukaan yliopiston rehtori Jouko Niinimäki ei halua häntä dekaaniksi hänen mielipiteidensä takia. Puuronen on arvostellut rehtorin toimia ja linjaa. Puurosen hampaissa ovat olleet muun muassa yliopiston rahanjakomalli ja päätöksenteon demokraattisuus. Hänen mukaansa yliopistoissa on siirrytty vuoden 2010 yliopistolain jälkeen yritysmäisempään toimintakulttuuriin. Yhteensä 70 tiedekunnan työntekijää kirjelmöi rehtorille marraskuussa Puurosen valinnan puolesta. Niimäki ei ollut maanantaina tavoitettavissa pitkän lentomatkan takia. Rehtori Niinimäki kiisti marraskuussa Ylen haastattelussa, että puurosta syrjittäisiin hänen mielipiteidensä takia. Yliopisto kuvaili aiemmin tiedotteessa, että dekaanin tehtävässä tarvitaan vankkaa monenkeskistä luottamusta, minkä lisäksi henkilövalintoihin liittyy yliopiston mukaan aina seikkoja, joita työnantaja ei käsittele julkisesti. Puurosen mielestä hän ei ole saanut kunnon perustelluita sille, miksi hän ei kelpaa tehtävään. Hän uskoo, että yhteistyö yliopiston johdon kanssa kyllä järjestyisi, jos hänet valittaisiin. Dekaani johtaa tiedekuntaa yliopiston strategian mukaisesti ja meillä yliopiston strategiassa on siinä määrin väljyyttä, ettei ole mitään ongelmaa toimia sen suhteen johtosäännön edellyttämällä tavalla. Professoriliitto ei halua ottaa kantaa keskeneräiseen asiaan. Liiton toiminnanjohtajan Tarja Niemelän mukaan tapaus on kuitenkin yleisesti ottaen poikkeuksellinen. Vastaavia ei ole ainakaan julkisuudessa ollut aikaisemmin. Myös se on poikkeuksellista, että tehtävään oli vain yksi hakija. Niemelän mukaan vuoden 2010 uuden yliopistolain jälkeen rehtorin, vararehtoreiden ja dekaanien asema on korostunut yliopistoissa. Hänen arvionsa mukaan dekaanit valitaan yleensä tiedekuntien sisältä, mutta ulkopuolisiakin dekaaneja on nähty, eikä Headhunterin käyttökään ole aivan ainutkertainen ratkaisu. Oulussa dekaanin valintaprosessi on kirjattu yksityiskohtaisesti yliopiston johtosääntöön. Monessa muussa yliopistossa kirjaus on Niemelän mukaan väliempi. Puuronen on hakenut dekaaniksi myös uuden hakukierroksen avauduttua. Hän harkitsee vievänsä asian aluehallintoviraston työsuojeluviranomaisten tutkittavaksi ja käräjäoikeuteen, jos häntä ei valita. Nämä ovat kanavia, joita on mahdollista käyttää lopullisen valinnan jälkeen epäillyn syrjinnän tutkimiseksi ja valinnan lainmukaisuuden tarkistamiseksi.